inkiväärisottia ja näyttää samalla teille, että mitä sitä tehdään. Se on hyvin helppoa. Tarvitaan inkivääri, sitruuna ja hunaja. Ja heikkulauta. Raastinrauta, kattila ja vettä. Mutta onneksi se kiertyy. Joskaan kiehuja just. Oikeastaan ne tonne. Näin. Tuonne päälle. Ja ne voi ottaa vaikka nopeasti. Näin. Sitten täytyy huolata tänne noita tätä kipsissä, niin täällä on liikkuja. Ei haittaa, mutta tämäkin on kyllä. Tähän kohtaan olisi voinut jonkun apin laittaa, mutta mun mielestä tää oli makeampi. No niin, puoli tuntia on kulunut. Ja se näyttää tältä. Se kerää hyvin ne kuoret tonne yhteen paikkaan jännästi. Aika hyvä. Ei mitään, otetaan vaan levy pois päältä. Kansi auki. Ja sit nostetaan tää tonne. Kattokaa miten ihanasti ne kuoretkin jäi tonne reunaan. Näin saa tosta nostettua lusikalta. Mut hyvä. Ei mitään sitten. Annetaan jäähtyä ja mennään seuraavan vaiheen kohti, kun se on jäähtynyt. No niin, terve. Nyt meillä on tässä tää jäähtynyt sydän. Niin tästä vaan, mikä tykkää käyttää tämmöistä ulkoista roskista. On helpompi kuin mä tiedän. Mä raapasin nää, siis näähän lajitellaan biojätteeseen. Mutta täältä voi nää suurimmat ottaa pois. Aika näin iisisti. Näin. Ettei sitten suodatin tukossa mennä suodatella. Eli suodatin pois. Näin. Nyt kohtaan voidaan laittaa sitruuna. Otetaan tosta veitsi. Pannaan sitruuna. Puoliksi. Puristetaan se sinne joukkoon. Näin. Näin. Ja huomasitteko, että siinä kohtaa meni hunaja sinne joukkoon? Sitä voi laittaa enemmän tai vähemmän, ei se niin tarkkaa ole. Oman maan mukaan. Massaa kanssa. Impalleroiset. Inkiväärisotit on pullossa. Ja niin pullotus kannattaa tehdä ratin kanssa. Jotain suodatinta käyttää, jos ei halua muhjua mukaan. Ei se niin tarkkaa ole. Mulla ei ainakaan ole tarkkaa. Mutta tämä oli tämmönen video ja tämän tarkoitus on se, että inkivääri on terveellistä. Ja te, jotka istutte paljon koneella ja syötte vaan pizzaa, tilaatte Woltista tai jotain, niin näillä eväillä saa tehtyä itselleen vähän jotain piristystä. Ohentaa pikkasen verta inkivääri, poistaa pahoinvoinnitunnetta ja sellaista. Kokeilkaa itse. Ei se niin vaikeaa ole. Tulee tehtyä joskus jotain muutakin, kun tuijotettua päätettä. Se on hyvä muistaa tänä päivänä, että kaikki mitä ruudulla näkyy voi olla valhetta. Ne on pisteitä ruudulla. Kiitoksia katsomisesta. Tilaa kanava. Ei ole vielä muuta sisältöä. Sitä on tulossa.